tullut sairailla, mä ois raahannut sua ylös. Muistatko? Näit harvoin sarasta. Joo. Sekoilit Nikon kanssa sen koskella silloin. Siis olit se sielläkin? Omaksi otti mun pakollisuus suoraan syötyä. Kestä. Ilmeisesti antoi sun anteeksi. Musta ääneen. Koskella. Ei! Ja aiheeseen Saran hautaan. Vankin siskonia. Silti se on valmis menemään sun kanssa naimisiin. Se on kohtuullisen outoa. Mun menneisyyden hyväksyminen ei ollut Antille mitenkään helppoa. Mut se on sentään valmis yrittämään, koska se rakastaa mua. No Niko kyseli mulkin asiasta ja mä sanoin sillekin, että mä tiedän mitään. Selvä. Eikä mua kyllä hirveästi kiinnosta miettiä Katariinaa. Miten niin? Silloin kun mä seurustelin Nikon kanssa, niin se oli aina ihan Katariinan lupaus. No kieltämättä Niko on ollut vähän liian hyvä ystävä Katarinalle. Mä oon pahoillani, jos niiden läheiset välit vaikutti suun negatiivisesti. No et säkään kovin ulkopuoliseksi ole jäänyt. Miehän hommaili vaikka mitä sun selän takana, eikä todellakaan vaan ystävinä. Miten sä voit olla tietämättä Spockson? Ehkä tää on universumin kosto siitä, että mä teeskentelin olevani raskaana. Kai sitä nyt tajuu, jos olisi kirimaassa. Ehkä tää oli jonkinlainen erityistapaus. Sitä paitsi se kätilö sanoi, että tällaista voi sattua aina silloin tällöin. Ja ilmeisesti mä olen vaan kieltänyt itseltäni koko asia. Miten sä voit? No 2 lapsen synnyttäneenä tiedät varmaan kysymättäkin. Olen käymään kanttiinissa. Haluatko jotain? Ei kiitos, mä en oo sairaalaruoan suurin ystävä. No, mutta mitä sitten täällä? Tulitteko vielä kyseenalaistamaan mun sanojani siitä, että lapsi tosiaan on Sebastian? Etköhän sä ite oo suurin syypää siihen, että sun sanassa ei voi aina luottaa? No isänsä poika ainakin selvästi on tullut. Piilossa monta kuukautta ei ilmoita itsestään mitään. Anteeksi. Hänellä olisi nyt isyystestin tulokset. Voinko kertoa, että sä kaikkia kuulet? Anna palaa vaan. Vauva on sinun. Olipa yllätys. Ihana uutinen. Onneksi olkoon. Mitä sitä tuli faija? Toistamiseen. Kurvate. Purikas viimeistä aina hyvälle.